Moikka. Viimeksi täällä mun kasvihuoneessa oli kevät vasta aloillaan. Tuolla ikkunoiden takana oli vielä lumikinuksia. Nyt siellä on tosi korkeiksi kasvaneita nokkosia, mitkä pitäisi leikata pois lannoituskäyttöön. Täällä on ihana vihreätä, aurinko paistaa. Mä ajattelin, että me voitaisiin vähän kurkata siihen, miltä alkukesä täällä mun kasvihuoneessa yleensä näyttää. Edellisessä videossa mä kylvin tänne ison kasan erilaisia varhaisia lehtivihanneksia. Kaikkea ihanaa vihreitä. Nämä on syöty jo aika päiviä sitten. Ja tilalle on tuossa toukokuun vikalla viikolla tullut nämä tomaatin taimet. Toukokuussa mun aprikoosi ja persikkapuu myös kukki. Taas niin aikaisin, että siinä pölytyksessä piti vähän auttaa. Mä oon tehnyt näin jo monena vuonna ja se on yleensä onnistunut ihan hyvin. Satoa on tullut, vaikka nämä puut ei ole kovin montaa vuotta vanhoja. Nytkin täällä on pieniä raakileita tulossa. Mun viinirypäleenkin kukinta näyttää ihan lupaavalta. Mä oon saanut ehkä 3 viinirypälettä tästä köynnyksestä. Mä luulen, että tää on ehkä tämän viinirypäleen 3. vuosi. Ensimmäinen, minkä mä tänne laitoin, niin se kuoli, koska mä en tajunnut kastella sitä riittävän aikaisin keväällä. Nyt kukki ainakin on enemmän kuin se 3, niin toivotaan, että tulisi satoakin hyvin. Tää lajike on semmonen tosi makea. Ne 3 viinirypälettä, mitä mä oon päässyt maistamaan, niin oli tosi hyviä. Semmonen kuin Somerset Seedless. Mä oon epätoivoisesti yrittänyt pitää tätä kasvihuonetta siistinä. Se on vaan ollut tosi vaikeeta, koska musta tuntuu, että aina kun jää jotain ylimääräisiä ruukkuja tai muuta, niin me tuon ne tänne. Ja sitten täällä on niin täyttä, ettei pysty kävelemään. Onhan täällä täyttä näiden kasvienkin takia, että ne ruukkukasat ei kyllä auta asiaa yhtään. Mä en ole vielä satsannut semmosia ammattilaistasoa oleviin, kovaa muovia oleviin ruukuihin. Mä menen aika pitkälle näillä mun epätoivoisilla kierrätysruukuilla ja ihan markettitavaran ruukuilla. Se toimii ihan hyvin, kun on vaan kärsivällisyyttä. Mä oon tänäkin vuonna istuttanut tosi paljon kasveja näihin vanhoihin peltipurkkeihin. Pitää vaan aina katsoa, jos tollasia käyttää, että siellä on semmoinen muovipinnote tai muu sisällä. Muuten ne kyllä ruostuu tosi nopeasti ja ehkä se ei ole niin terveellistäkään käyttää niitä. Siellä on tänä vuonna taas munakoisoa, erilaisia chilejä muutamia. Mä en ole mikään chilifanaatikko. Tykkään enemmän semmoisista miedoista chileistä. Sitten tosi paljon basilikaa, mitä mä oon jo aika paljon syönyt. Ja ehkä jotain muutakin yrttiä. Näitä ruukkuja on lisää ulkona. Sitten vaikka mä kasvatan avomaan kurkkua ja papuja tuolla ulkona, niin mä yleensä laitan varmuuden vuoksi myös kurkkua tänne sisälle. Samoin noita papuja. Pavut on aika herkkiä hallalle ja mun pahin pelko on just, että kesäkuussa tulee vielä tosi kylmiä öitä ja sitten nämä kaikki ulkona olevat pavut menee. Nyt onkin ollut taas semmoisia 5 asteen öitä, niin noissa pavuissa on vähän semmoisia jälkiä, että ne on ottanut kylmään. Ne ei ole kokonaan paleltunut, mutta kuitenkin eivät ole tykänneet näistä viileistöistä. Tomaatin taimet on ehkä vähän tällaisia rimpulan näköisiä. Ne kyllä yleensä aina vankistuu, kun ne pääsee tänne ulos. Niillä oli vähän liian kuumat oltavat tuolla sisällä silloin 30 asteen helteillä ja kastelu ja lannoitus ei ollut ehkä ihan kohillaan. Mutta semmosia ne nyt tänä vuonna on. Katsotaan, minkälainen sato tulee. Tää on hauskaa, että tällainen, minkä pitäisi olla niin sanottu talvitomaatti. Eli pitäisi tehdä semmosia tomaatteja, mitä voisit säilyä tonne talvikuukausille asti. Niin tää on täällä innokkaimpana tekemässä raakileita. Näiden lisäksi mulla on myös ulkona tomaatteja. Paria, 2 varmaan erilaista avomaan tomaattia kasvaa tuolla lämpimällä seinustalla. Mä en kasvata tomaatteja säilyttäväksi, koska en ole vaan vielä saanut aikaiseksi. Tämä kasvihuone on niin pienikin, että yleensä tämä on tämmöistä maan tuore käyttöhommaa. Olisi kyllä kiva kokeilla jotain sellaisia oikein muhkeita pihvitomaatteja, mistä voisi sitten keitellä kastikkeita. Jos te tiedätte jonkun hyvän lajikkeen, niin mainitkaa vaikka tuonne kommentteihin, niin mä kokeilen sitä ensi vuonna. Kaikki nämä kasvithan on täällä semmosia, jotka tarvii tosi paljon lannoitetta. Mä en käytä mitään eläinperäisiä lannoitteita, kuten vaikka jotain kanankakkarakeita tai semmoista. Silloin kun mä
eli vielä ilman sisävessaa. Ja mä käytin oman huussin kompostia, kyllä. Ja nyt kun toi kompostihomma on enemmän tuommoista keittiöjätekompostia, niin siinä ei ole ehkä ihan yhtä paljon tehoa kuin siinä huussikompostissa. Ja se tarviikin sitten siihen avuksi vähän muuta. Bokashi on ollut kanssa täällä tosi hyvä, mutta mun superahne ja älykäs pappakoira niin pitää huolen siitä, että se bokashointi on tosi vaikeeta. Sitähän tehdään pääosin sisällä talviaikaa, niin se kyllä aina löytää ne mun astiat ja multatehtaat ja muut. Niin mulla on nyt ollut tää bokashi-homma vähän tauolla, mutta suosittelen sitä kyllä lämpimästi. Se on ihan tosi hyvä tapa saada paljon ravinteita just tänne kasvihuoneen käyttöön. Sitten mä oon kokeillut kaikenlaista jännää, kuten vaikka semmosia hevosille tarkoitettuja alfa-alfa-pellettejä. Sitten tietty kaikki ruohokatteet ja muut on hyviä. Mutta mun ehkä semmonen lempparitapa lannoittaa täällä ihan kaikkea on nokkoskäyte. Se ei ole varmaan mun naapureiden lemppari, mutta sillä mennään, koska näitä nokkosia täällä tontilla kyllä riittää. Mulla on semmonen iso saavi tossa lähellä kasvihuonetta, mihin mä koko kesän vaan lisäilen tavaraa, aina uutta vettä ja uutta nokkosta ja käytän sitä samaa astiaa sitten koko kauden. Sitten että rohtoraunioyrttikäyte on myös tosi hyvää, mutta mulla on vielä ne aika pieniä, mulla ei tule niin kauheasti niitä lehtiä, niin joutuu sitten eniten käyttää tuota nokkosta. Jos tämmöiset itse tehdyt lannoitteet kiinnostaa sua, niin mä oon kirjoittanut aika pitkät löpinät tuonne mun blogin puolelle ja ohjeet myös, että miten näitä kaikkia voi käyttää, jos haluat sieltä käydä lukemassa.